Minä ja Petteri siellä kameran puolella, niin me ollaan Double D Boys. Ja me ollaan parkour. Tästä alkaa meidän ensimmäinen tiimivideo. Mankipresi tosta tonne portaille. Se on se 3. porras, mihin mä stikkaan. Jep, se on tossa noin. Oh! Mitä? Kunnon hyvä. Tää on MPD. MPD. Tätä me ollaan treenattu. Katoppa. Tähän mä stikkasin. Ja se oli kunnon NFT oikeesti. Tehkääpä perässä te siellä katsojat. Double D Boys. Ajallaan suoraan sendeille. No niin, näytäpä sendi. Double D-fanit odottavat ja jörnaavat. Näitä on muuri. Ja meidän tehtävä on tehdä sit mahdollisimman näyttävä temppu. Siten, että me käytetään mahdollisimman paljon semmosia rumiosia, mitä ei saisi parkourissa käyttää. Mikä tässä on niinku juttuna, että minkä takia niitä ei saa käyttää? Miksi me käytetään niitä tänään? Koska jonkun pitää käyttää niitä. Et jos kukaan ei käytä, niin ei se ole reilu. Niin kato tätä. Ympä. Niin. Tehkääs puristit perässä. Boom. Mic drop. Do it and commit. Tää on omistettu Joensuun jauhajalle. Tässä on sitten vielä Aatun klippi tähän. Tää on mä harjoitellut pitkään. Kattokaa vaan tää. Mulle on nimi. Hyppypomppu istu. Jump boy sit. Jump on shit! Tätä varten mä oon treenannut 20 vuotta. Come on, Petteri. Come on! Äijä teki sen, come on! Tulit sekeistä asti eikä saanut tätä pressiä. Ja mä tein. Eikö oikeesti saanut? Ei saanut. Come Mä on, todistin, kunnon vedin mä kringejä. vaan. Tsekit oikeesti, uusi skruvumaa. Joo, niin jo. No niin, come on, nyt lähtee oikeesti Suomen kovinta senttiä. Let's go! Nätsille. Ai, mitä? Mitä? Jäpä vaan jatkaa. Siis ihan sairas klippi. Mä en tajua edes enää, mitä tästä kaikkea tapahtuu. Oi, miten sä oot siellä ylhäällä jo? Tuva! Taiteen yli vaan, anna tulla. Joo. Nyt on 3 metrin droppi. Alhaalla muista varoa. Sit ländäät. Ui vitsi mikä droppi. Jävää, miltä tuntuu? Vitsi. Nyt on. Että tiedäkään. Ylitin itseni. Ja ylitin Petterin. Oikeesti. Tän takia mä oon Certified Beast. Meidän salaisella tiimijäsenellä on nyt joku haaste. Toisin kuin teidän muissa klipeissä, niin tässä ei oo mitään feikkiä. Oho! Oli muuten iso juttu. Tehdään tää mankipressi, sä oot haaveillut tästä. Ai! Kunnon hyvää! No, ai Jätkä osaa kyllä niinku parkourin. Mulla oli kerran semmonen opettajakin tässä lajissa. Anna tosta. Otetaan tosta. Oi vitsi! Kunnon. Jätkähän tuleessa! Kunnon. Miettikää! Tää ei osaa. Mä löysin haasteen. Sen teen nyt. Yes! Come on! Aito lädi. Oliko siellä toinenkin tulossa? Lady. Ei, jäi sinne tolpan taakse piiloon kyllä toi nyt ikävästi, mutta... Se oli toka maailmassa ikinä, miettikääpä sitä. Dolan Duck.